Niin, olen Patrick Hublin, työskentelen Pohjois-Savon liitossa maakuntainsinöörinä. Olen aluesuunnittelija koulutukseltani ja tehtäviin kuuluu liikennejärjestelmän suunnittelu ja maakuntakaavan liikenneasiat ja aluekehitystyöhön osallistuminen. Liikennejärjestelmä koostuu kaikesta siitä liikenneympäristöstä, jonka me näemme tässä ympärillä. Liikennejärjestelmään kuuluu kaikki kulkutavat, kaikki kuljetusmuodot, kaikki matkustustavat, myös tietoliikenne, tieto ja liikennettä koskevat palvelut. Eli on kysymys laajasta kokonaisuudesta, joka vaikuttaa ihmisten arkeen, liikkumiseen ja tavaroiden kuljetukseen joka päivä. Liikennejärjestelmäsuunnittelu on laaja-alaista, jatkuvaa, vuorovaikutteista suunnittelua kaikkien toimijoiden kanssa, joilla on tekemistä liikkumisten ja kuljetusten kanssa. Liikennejärjestelmäsuunnitelmassa tarkastellaan kaikkia ihmisten liikkumisen tarpeita, kaikkia kuljetusten tarpeita, kaikkia kulkumuotoja, kaikkia kuljetusmuotoja. Tarkastellaan tietoliikennettä, tarkastellaan liikenneverkkoja, liikenteen ja liikkumisen solmupaikkoja, niin kuin terminaaleja, asemia. Eli kaikkea sitä kokonaisuutta, jossa ihmiset liikkuvat. Liikennejärjestelmäsuunnittelun tehtävänä on yhteensovittaa erilaisia tarpeita myös maankäytön suunnittelun kanssa, elinkeinoelämän tarpeiden kanssa ja myös arvioida sitä, että toteuttamisedellytykset ovat sillä tavalla realistiset, että käytettävissä olevien varojen puitteissa liikennejärjestelmää voidaan sen suunnitelman mukaisesti kehittää. Liikennejärjestelmäsuunnitelman tulevaisuuden haasteet liittyvät erityisesti ilmastonmuutos ja muihin ympäristövelvoitteisiin, digitalisaation, automatisaation, jakamistalouteen, liikkumispalveluiden erilaisiin uusiin muotoihin. Lisäksi tulevaisuuden haasteita asettavat muun muassa ihmisten muuttuneet asenteet ajokortin suorittamista kohtaan ja oman auton omistamista kohtaan. Liikennejärjestelmäsuunnittelussa tulevaisuuden ihmisten liikkumisen suunnittelussa on haasteena muuttaa kokonaan ajattelu matkaketjuajatteluksi ja korostaa toimivien solmupisteiden merkitystä. Se merkitsee täydellistä muutosta matkaketjujen yhdistelyyn, täysin uudenlaisia lippujärjestelmiä tai uudenlaista ajattelua pikemminkin matkakortista kuin yksittäisistä matkalipuista. Haasteena on tunnistaa erilaiset toimivat matkaketjut riippuen matkan tarkoituksesta. On sitten kyse työssäkäyntiliikenteestä, asiointiliikenteestä, palvelujen hakemista, vapaa-ajan liikkumisesta tai opiskelijoista. Maksujärjestelmien uudistaminen osana matkaketjun toimivuutta ja joustavuutta on välttämätöntä, jotta päästään eroon erilaisista taksajärjestelmistä ja taksavyöhykkeistä. Lähtökohtana pitää olla maksukortti tai palveluseteli, jolla kulkutavasta ja kulkuneuvosta riippumatta voi jokainen matkansa maksaa. Matkakeskuksia on mietittävä matkaketjun solmuina, jossa eri kulkumuodot, kulkutavat kohtaavat toisensa ja niitä on kehitettävä multimodaalisina keskuksina, joissa ajoneuvosta tai kulkuneuvosta toiseen siirtyminen on vaivatonta. Lisäksi tulevaisuudessa erilaisten kaupunkipyöräjärjestelmien tai muiden kulkuvälineiden vuokraamisen tai yhteiskäyttöisyyden kytkeminen osaksi solmujen toimivuutta ja palvelutarjonnan laajentumista on tavallisen kulkijan kannalta välttämätöntä. Solmupisteiden toimimattomuus johtuu tällä hetkellä siitä, että niiden välttämättömyydestä huolimatta kukaan ei ylläpidä niitä eikä vastaa niiden toiminnan koordinoinnista. Kuopiossa Särkilahden bussisilta on oiva esimerkki älykkään yhdyskuntarakenteen ja kestävän liikkumisen edistämistä. Sillalla ajoneuvoliikenteestä on sallittu ainoastaan aikataulutettu bussiliikenne. Ei myöskään taksit eivätkä tilausbussit pääse liikennöimään tällä sillalla. Kävely ja pyöräily on luonnollisesti mahdollista. Särkilahden lisäksi niin viereisen vanhan Särkiniemen asuntoalueen joukkoliikennetarjonta parantui huomattavasti tämän bussisillan myötä, kun vuorotarjontaa pystyttiin lisäämään käyttäjämäärien kasvaessa. Myös kaikista kaupungin eteläisistä kaupunginosista kävely- ja pyöräilyyhteydet keskustaan lyhenivät merkittävästi bussisillan myötä.
Automatisaatio, mobilisaatio, robotisaatio, alustatalous ja mobiilius ovat tämän päivän iskusanoja, kaikille tuttuja sellaisia. Mutta mitä ne käytännössä tulevaisuudessa merkitsevät? Siinä on suuria liikennejärjestelmäsuunnittelun tulevaisuuden kysymyksiä. Kuinka ihmisten liikkuminen muuttuu? Kuinka liikkumisen palvelut muuttuvat? Kuinka liikkumistarpeet muuttuvat? Kuinka palvelujen hakeminen ja niihin liittyvät liikkumistarpeet muuttuvat? Minkälaista on tavaroiden kuljettaminen tulevaisuudessa, tai millä tavalla pystytään ihmisten liikkuminen ja tavaroiden kuljettaminen yhdistämään? Jakamistalous on myös vastaus ympäristöhaasteisiin. Minkälaista on älykäs liikkuminen, kestävä yhdyskuntarakenne, mitä niiden eteen voidaan tehdä käytännössä? Kuinka torjua ilmastonmuutosta, kuinka vastata ympäristöjen päästövähennysvelvoitteisiin? Kuinka vähentää ihmisten liikkumistarpeita tai ainakin optimoida ne niin, että turha liikkuminen minimointuu? Minkälaiset ovat kestävän yhdyskuntarakenteen ja älykkään liikkumisen ratkaisut? Jakamistalous on myös keino hälventää kaupunkien ja maaseudun välistä vastakkainasettelua. Nykyiset kaupungit kuntaliitosten jälkeen ovat usein hyvin maaseutumaisia jo tällä hetkellä. Minkälaisilla liikkumisen ratkaisuilla, yhteiskäyttöisillä autoilla, kuljetuksilla, kimppakyydeillä ja jakamistalouden muilla keinoilla pystytään liikkumista saamaan työssäkäyntialueilla ja toiminnallisilla kaupunkiseuduilla tasa-arvoisemmaksi kuin tänään? Kuinka vaihtoehtoiset polttoaineet ja uudet käyttövoimat muuttavat ihmisten liikkumistottumuksia? Hyvänä esimerkkinä tämän päivän muutoksesta on esimerkiksi sähkökäyttöiset polkupyörät, jotka ovat jo kasvattaneet tällä hetkellä pyörillä tapahtuvia työssäkäyntialueita kaupunkiseuduilla.